Mä ostan meille radiot. Juu. Ai ja jos tulee se ihan halkkaukkoa. Mitä sä rahaa? Täällä ei oo sairaan pimeä. Täällä ei oo yhtään mitään. Jumalauta mä päätin. Ei mitään. Ei täällä oikeesti oo yhtään mitään. Tammella. No. Joo. Jumalauta. Mikä peli saatana. Mä tuun sun jälkeen. Ai tonne vai? Joo, me sisällä. Opa. Ei oo mitään. Fogi tuli sieltä ventistä. Mennäänkö toiseen? Oo, No, täällä ei oo mitään.